No niin, moro Olli. Morjesta, hei. Vielä kerran lämpimät onnittelut julkiskalakisan voitosta ja nyt on se aika, että sä joudut nyt lunastaa sun lahjakortti. Joo, kyllä. Ja nyt on kaksi vaihtoehtoa. Joko sä kierrät itse ja otat mitä tykkäät, tai sitten on toinen vaihtoehto, että mä voin suositella sulle uutuustuotteita ja näyttää, että mitenkä herra haluaa. No tehdä, voidaan tehdä niin. No mä näytän sulle. Näytän mitä on. Jos tehdään sulle haukisetti, kuhasetti, ahvensetti. Joo. Ja sillä pääset sillä kuhasetillä myös kalastamaan jalokalaa, niin kuin eilenkin. Taikka sitten pienemmällä setillä, ahvensetillä kirjolotta ja pienempää. Mutta tossa on Spimtube Pro vapaa sarja. Hauelle 240 pitkä ja aina 55 grammaa asti. Eli samoilla notuleilla kuin alkuperäinen Spintube-paikki, mutta nyt Pro-mallina, eli pikkasen paremmat vapaarenkaat, kelakiinnitkeet ja pikkasen designia. Joo. Pistetään tällainen. Sitten otetaan Spintube kuhamalli, tämä Pro-vapaa, niin tykkäätkö enemmän pidemmästä, mikä oli eilen? Eli 240, tällä voi tehdä dropshottia, myös taimenta ja isompaa kirjolohta pyytää. Ja sitten, jos ahvenelle, niin haluatko kokeilla dropshottia ensi kesänä vai normijikausta? Eli ahven mallia löytyy 2-metrinen ja 2,40. No otetaan se 2-metrinen. 2-metrinen. Ja tää on tosiaan tosi herkällä kärjellä ja sillä kyllä tuntuma on varmasti hyvä. Mä otan nää tähän hollille. Ja sit katsotaan siihen vapakalusto. Eikö tuo kelakalusto? Joo. Elikkä nyt on uusin malli, elikkä Black Crystalli Mikadolta. Ja löytyy tonnisesta 4-tonniseen. Yksinkertainen. Kaikki ylimääräiset liikkuvat osat otettu pois, koska laadukas kestävä vapaa ei tarvi helisevää tavaraa täällä sisällä. Laakereita on just niin paljon kuin tarvii. Se on kevyt kelata, se on tasainen kelaus, siinä siima pysyy puolella ja jarru säätää, kun iso kala töräyttää kiinni. Joo. Ja tätä pistetään tonninen ahvehommaa, 2-tonninen kuhahommaa, 2-tonninen toimii myös hauelle, mutta pistetään 3-tonninen siihen haukisettiin. Joo. Ja sitten pikaseen vielä. Mä pistän sulle kuhalle tätä uutta sairaa 17 senttistä. Sitä löytyy 12 senttistä. Ja ne pistetään sulle mukaan. Ja tiedätkö sä mitä? Fish Hunterin TT:tä. Tätä tulee nyt kuhalle 13 senttisenä. Sitten löytyy Fish Hunterista uusia värejä. Ja sit mä meinasin Spintube haukisarjaa. Niin nää uudet värit. Oranssi, keltainen ja punamusta. Niin mä luulen, että julkiskalakisan voittaja, me lyhyen tommonen setti sulle kasaan, niin mä luulen, että sillä sä pääset kyllä alakuun hyvin tälle keväälle. Eiköhän sillä alakuun pääse. Mut kerro mulle, kalakisa alako, se törähti kalaa kiinni, niin minkälaiset fiilikset? No minä kahtelin vaan huutokauppakeisarin ilmettä, että tuskasta ilmettä, että nyt. Ja siinähän viettiin lottolippo 100-0 koko kisan ajan. Mä olin tässä pihalla, mulla oli siinä omia tehtäviä, niin sieltä joku nuori mies juoksi ja melkein amerikkalaisjalkapallotyyliin taklasi ja huusi, että nyt on kisa ensimmäinen kala. Ja kyllähän siinä tapahtumajärjestäjällä tuli hyvä fiilis. Mutta se lämmitti mieltä, se voittokala tuli Spintubella ja se väri ja malli, millä se tuli, musta oranssi Spintube Minnow. 10-grammanen. Joo. Tää on se malli ja sitä kannattaa kokeilla. Ja varsinkin keväällä. Sitten oli se toinen, oli naturaali. Muistatko sä väri? Se oli se kelta-oranssi. Kelta-oranssi, joo. Se oli tän värinen Spintube Supernaturaali. Mutta Spintube 4-way löytyy sama väri. Se on myyty eilen loppuun se voittoväri. Joo. Mutta näillä liikenteeseen mä kerään tämän paketin kasaan ja sä annat mulle lahjakortin, saahan se lunastettua ja kiitoksia käynnistä. Kiitos. Oli mukava, kun pääsit ja ensi vuonna luonnollisesti niin julkiskalakisan voittaja tulee uusimaan ja
Sä saat valmistautua ensi vuoden kisaan. Silloin uudet julkikset ja uudet kujet. Katsotaan, miten käy. Joo. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tuloihin.